Yes, little English block here to the English watchers, English group repress. There is English group repress, so I hope I do English blocks too. So I am here, my hobbies, ice fishing or fishing. Here is my rod, ice fishing rod, and I fish here and wait when the fish is hitting in the rod. So when the fish is hitting, I do the hit back. Yes. No, it's the hitting, fuck. The fishing hitting. I have the fish. It's big. I think it's big. Wait. Oh fuck, what is this? It's big. It's pike! What the fuck? It's pike! Big pike, but this, I think this pike is retarded pike. This pike is retarded because it don't have a head. Head! It's fucking retarded pike and I don't know why. But there is growing retarded pike, sir. It's good. Now we go and eat the pike. Yeah. Little English videos to the English fratres. English group rappers. Yes! Joo, elikkä jatketaan sitä vlogia tältä katolta, mihinkä nämä sekoilut nyt jäikin. Tieltähän se on sama jatko. Katsotaan tästä vähän näin maisemia. Nyt taittaa vaan tuulla. Niinköhän tuo tuul häiritti, kun en muista nyt, että mitenkä minä tuon asetuksen olen laittanut. Todennäköisesti kun tuulla, niin ei kuulu saatana mitään. Mutta katsotaan. Katsotaan. Joo, eipä tässä nyt arkeen sen kummosempia oikeastaan, että vaavan hoitoa ja ihan perusarkisia juttuja, että ei mitään mullistavata.